Ah, mennä vaan. Ja siitä mihinkään lähtee. Niin Juhanikin hyppää katolle. Parempaa kettinkin, että pysyy auton lava. Just. Oho. Mitä on tää turhan paksu? Mitä? Lappia. No. Meni mun mielestä, kun vittu se lähtee touhua. Tunnissa. Ja nämä olivat näitä katuryhmien autoja. Kennet mustalla, Plymouth Valiantilla ryhmä C ja Pyro Vainio ryhmässä A. Eli nostamattomat katuautot. Ykkönen on todellista poveria. Tuli kyllä paha neste vuotta tuohon Pinkilän radalle. Ja Marko Peltari, Toyota Celica aika hänelle 11.6.
Loppunopeus 208 kilometriä tunnissa ja Piikillä rullaa maaliin 12.07, 120 kilometriä tunnissa. Ja sitten tuli rataryhmälle hommia. Tuossa liimatun osuuden loppupäässä, siihen laski Duster Kissa talle. Toivomme. Ei näkään. Mutta ei sama vaiva kuin sitten tuon ennenkin oli. Huomasitko niin kurmunen poika? Kaasu nousee. Juu, se lähtee liikkeelle. Ei, ei, ei. Siitä autoi. Autoi hyppimistä. Ei, ei. Mutta kurmunen poika. Se oli kyllä laatu. Täällä me selväksi, että kumpaan tuolta autossa. Ja sieltä on aika vähän, mutta
Pisaret. Kato mitä tekis mieli sanoa, kun tulee vettä. Pyynästä kyllä sade. Aika sadakkaan. Aloittee kasvassa kamera. Mitä laulaa tuolle? Keskikiatarit menee vituille tuossa kerätessä paineita ja nyt ei anna aika oikeaan kuvaa 11.2. Illalla se pitää ottaa piinaa, kun piti autolla lähteä aamulla tänne. Meillä on kuski jäädään, kun Vello ei yksin saanut kahta autoa. Törttiina 12.